Jaha. Vanha viinisäiliö. Ehkä siitä voi tehdä kalatankin tai jonkin. No, ihan pientä aikaa olisi vielä. Tähän oli yksi lupaavimmista tähän asti. 174 kämppää. Vähän vajaa 3 hehtaaria. Oma kaivo. Mutta aika paljon kunnostushommia. Tarvitsisi vähän budjettia siihenkin, että tämä 210 000 euron pyynti, niin tästä saadaan ehkä ainakin puolet pois. Pieni homma. Yep.